Tenho sut tänne näin. Tule tänne, joo. Niin. Ennen kuin me annetaan sulle, mitä sulle kuuluu, niin mä haluan sanoa muutaman sanan, että yleensä me on hirveän kiva, että tämä Kannin porukka on ollut hyvin luovaa täällä. Esimerkiksi tässä taannoin juhlittiin 2 miehen syntymäpäivää ja kuten sanoin, niin luovuutta on niin monenlaista. Nämä miehet osasivat hyvin luovia töistä ja nyt Tenhon kohdalla asia on toisin. Tenho taas on tämmöinen terveyden vaalija. Me monet ihmiset niin kehitellään näitä erinäköisiä, on terveysintoilijoita, syödään hyvin ja liikutaan ja niin päin pois, mutta kukaan ei huolehdi, monikaan ei ajattele, että pää on meidän tärkein niin kuin semmoinen, mitä pitää huoltaa hyvin. Ja Tenho on oivaltanut tämän asian erinomaisesti. Kun ahdistaa, rassaa, niin monet meistä on ennenkin, minä muun muassa ennen turvauduin erinäköisiin korvikkeisiin, alkoholiin, päihteisiin. Tenho ei tarvitse semmosia. Hän ottaa tuolta halon ja määrätietoisin askelin astelee saunan taakse ja kohta sieltä kuuluu mäiskely. Hän ei suinkaan lyö ketään sillä halolla vierasta, vaan itseään. Ja tämä hoitomuoto on, kuten näette, niin erinomaisen tehokas. Tervehdyttävä vaikutus on juuri sopivasti kuivuneella koivuhalolla semmoinen oikein niin kuin voi kuvitella, että kun se sopivasti iskeytyy tuohon otsaan, niin se antaa sen tunteen ja poistaa sen ahdistuksen, mikä siellä sisällä on. Et monestihan se tuskan ja ahdistuksen kautta käy tie onneen, että monasti Tenhollakin on ollut se tilanne, että olen tuossa huomannut, että vähän haistellut ennen kuin olen saanut kuulla tänne, että tuolla saunan takana on ollut tämmöisiä halkoja, raadeltuja halkoja, joissa on niin kuin selvät merkit, että jotain on tapahtunut ja nyt se selviää. Ja siitä syystä me halutaankin sulle antaa sun työväline ja sitten vielä semmoinen asia, että Tenholla on suuri sydän ja hän ei halua yksistään tästä nauttia ja uskon ja toivon, että jo tänä iltana saadaan nähdä, jos sulla vaan riittää voimia ja kärsivällisyyttä tilaisuuden jälkeen, niin kannilaiset veljet varmaan saavat käsittelyn sinulta tuolla saunan takana. Muistat heitä, saadaan kuulla ihania mäiskähdyksiä, kun tämä uuden uutukainen halko iskeytyy näihin jykeviin kalloihin parantavalla vaikutuksella. Me Jouni on varmaan samaa mieltä siitä, että me luovutetaan omat vuoromme Henkalle ja Sepolle, ja he saavat nauttia. Hirveän anteliaita. Joo. Mutta tässä on sinulle aivan uusi halko. Siellä on käyttöohje. Luultavasti. Joo. Siinä lukee lyö lujaa. Ja tässä on, niin kuin kaikki muistaa, mä en tiedä, nuoriso on paljon. Sen verran nuoren vanhemmat muistaa, viinakortti oli ennen. Nytten tämä on piinakortti. Ja tässä halutaan, tämä on oikein kuvallinen, eli tässä on sinun kuvasi. Ja tässä lukee näin, että piinakortti oli käytössä Oy Halkoliike AP:n myymälöissä. Halkoliike AP:n myymälöissä. Kortti toimi virallisena henkilötodistuksena, jota ilman ei halkokasa ostoksille ollut asiaa. Jokainen käynti leimattiin korttiin.
Ja jos leimoja kertyy liikaa, saatiin asiakkaan lyöntiputki katkaistua ottamatta kortti kuivumaan. Nyt tällaisen viranomaisvalvonta on historiaa. Omien lyöntitottumusten tarkkaileminen kannattaa silti. Seuraavilla sivuilla on yksinkertainen päiväkirja, johon voit tukkimiehen kirjanpidolla itse merkitä nauttimasi halkoannokset. Annokset yhteen laskemalla voit todeta, ylittyykö riskirajat. Riskirajat on kerrottu viinakortin lopussa. Joo, täällä on näin, että riskirajan kannalta on sama, missä muodossa halot käytetään. Rajojen toistuva ylittäminen lisää todennäköisyyttä saada haloista johtuvia fyysisiä tai psyykkisiä oireita. Pitkäaikainen halkojen käyttö on yhteydessä moniin sairauksiin, kuten maksa, syöpä, sydän- ja verisuonisairauksiin sekä aivovaurioihin. Mutta näin syntymäpäivän kunniaksi voit ottaa ylimääräisen halkoannoksen, uskoisin näin. Ja täällä on sitten, jos joskus satut yliannoksen ottamaan, niin ensiapupakkaus, jossa on tuotta ja laastari, jolla voit paikata itsesi, jos sattuu näin, mutta tiedän, että sinä olet kohtuuden mies. Ammattimies tällä on. Ja Mokia haluaa myös muistaa lahjakortin sinua, eli tässä on tämä lahjakortti oikeuttaa Tenhon saamaan koko loppuelämänsä 4 halkoa kuukaudessa Hämeen Mokia ry, lahjoittaja halko kasa. Ole hyvä. Minä kiitän tuomista. Ja erittäin hyviä lyöntejä toivon sinulle ja paljon onnea. Ja... Siinä on vielä vanha halko sulle. Kiitos. Joo. Pitää ruveta harjoittamaan. Joo, ja ennen kaikkea muista veljiä. Joo. Joo.